Kemiläisen Valtteri Tapparasta, moro. Järvisen Miksa Tapparasta, moro. Tässä on meidän paskavitsipätli. Mitä puhelinmyyjä tekee firman pikkujouluissa? No? Tuuttaa varattua. Ei parane miettiä, mitä toi vitsi meinaa. Hannu Aravirralla oli ravintolassa edessään oikein makosa pihvi. Miksi ei syönyt sitä? No. Se oli Lindströmin pihvi. Mitä tulee senttimetrin ja metrin väliin? No. Ville Järveläinen. Oli vähän ilkeä. Muut löys vingin. Vladimir Putin. Toimii aina. Ai ai. Mun puolesta voidaan lopettaa. Mitä eroa jonnella ja porkkanalla? No. Porkkana on kasvatettu. Femma, toinen heittää kiven. Joo, niin. Se on ihan klassikko. Niin on, se on koutsituuletus. Otetaan koutsituuletus.